Tämä on Piil P50 Mansaarilla valmistettu kääpiauto. Tässä on DKV 3,5 hevosvoiman mopon moottori ja sanotaan, että puutarhat oli ympärillä lasikuidusta valettu koppi ympäri, että se on siinä. Näitä kerettiin tehdä 53 kappaletta, kun tehdas lopetti jo. Olikohan tämä nyt numero 49 runkonumero. Näitä on tosi vähän. Eli menekki ei ollut ihan toivotulaista? No ei ilmeisesti, ja ymmärrän hyvin, että kato nyt pyöräkin on 6 tuuman pyörä, kun ajat kaivonkanteen 30, niin sä sinkoilet minuutin edes takaisin. Mikä sellainen moottori tähän mahtuu? No tässä on DKV 3,5 hevosvoiman mopomoottori. Ja sillä irtoaa vauhtia kuinka paljon? 60-65 lupaa tehdas, mutta ei 40 uskallettu ajaa, että on niin hirveä kiikkerä peli menemään. Pakko kurkistaa vähän sisälle, katsotaan mitä sieltä löytyy. Ohjaamo on aika karu. On, se on hyvin pelkistetty. Ei paljon verhoiluja eikä mitään muutakaan GLS-estetiikkaa. Ja tässä näyttäisi olevan 3 vaihdetta ja onko tässä niin, että pakki löytyy? Joo, tästäkin löytyy pakki, se on tässä takana. Pakki on tämä lusikkalaatikon kahva tässä ja nyt me peruutetaan. Tässä on pakki? Tässä on pakki, joo. Kuinka paljon painaa? Noin 100 kiloa. Et 2 miestä nostaa sen kärrylle ihan takantaa. Jos remmit olisi, niin melkein löysi kuin repuselkään kävelisi kotiin.